Tällä kanavalla on koettu kovia kilpailuja, nähty tiukkoja vääntöjä, koettu karvaita tappioita. Yksikään tappio ei ole niin kova, mitä leuassani on koettu nytten. Parta on poissa. Se miten parta poistui, tullaan näkemään myöhemmin tällä kanavalla. Nyt sen sijaan aika kilpailla, pitää hauskaa. Mestoillaan Justimuksen Sami. Hei! Me tullaan pelaamaan 5 sekunnin haastetta Tinkän rankulla. Me otetaan täältä kysymyksiä. 5 sekuntia aikaa sanoa 3 asiaa kustakin kategoriasta. Jos siinä ei onnistu, vastustaja saa päättää, mistä peltipurkista syödään. Mä tuun syömään tänne paljon. Mä oon semmonen tyyppi, joka on Trivial Pursuitissa ainakaan se kaikista paskin. Mutta avoimella niin mielellä tänään sitten kokeilemaan uusia ruokalajeja. 3 leffaroolia, jotka vetäisin alkuperäistä paremmin. Spider-Man, sen lisäksi Aragorn ja Hobbit ja Smuggelin tarina. En mä tiedä, se on leffa eikä rooli. Spider-Man mulla on semmonen, että mä oon aina halunnut vetää sen ihan vaan MJ:n takia. Okei, niin mä totta. Mä en tiedä vetääkö sitä paremmin, mutta mä haluaisin vetää sen kohtauksen, missä pääsee suutelemaan pää alaspäin. Sen takia mä oon tullut tänne. Otetaan tuosta alkuun vaikka tää näyttää semmoista vanhaa sodan ajan purkilla, niin mennään sille. Ai. Se on kissan ruokaa. Onko? On. Nauti. Tässä näkyy tätä ihoa ruotoa. Hyi. Saako tässä kirjaa? Mä haluaisin sanoa, että hyi helvetti. Miksi ne on jotain kovaa? Joku sarveiskalvo se varmaan oli. Tää maistuu karmeelle. Okei, se on yksi niinku purkki oksettavaa ruokaa vähemmän. Joten mahdollisuudet periaatteessa parani. Vielä on lehmän sisälmykset. Mitä? Noniin, kysytään kysymys. 3 Avengeria. Thor. En mä tiedä näitä. Aika. En mä kato Marvelin leffoja. Mä tiedän, siellä on ainakin Iron Man, Hulk ja sit siellä on se Silver Surfer. Ja täältä tulee. No ihana. Siis, mitä tää on? Tää näyttää kuravedeltä. Mä en halua haistaa. Ehkä mä menen ilman haistamista. Mitä siellä on? Papuja. Vähän helpompi. No niin. Että tuo kuravesi näyttää kyllä hämmentävältä. Ihan jees. Silikon karne, makunen. Jos sulla on nälkä, niin mä voin pistää sen sulle dogipäkiä mukaan. Mä pistän sen tonne. Jos sen saa, onko teillä jotakin semmoista foliota tai joku vastaava. Kaikki irti, mitä saa täältä Yleltä. 3 ulkomaille järjestettävää festaria. Coachella, Roskilde ja anna vielä joku, mut kun sä et anna mitään! En mä tiedä! Time out! Ole hyvä. Coachella mullekin tuli ekana mieleen. Mun olisi pitänyt valehdella joku niinku Alabama Film Festival. Kuka niin. Sen olisi tsekannut? Ei kukaan. Jotakin valkoista siellä on. Todella valkoista. Se näyttää ihan tommoselta vanukkaalta. Nyt se onkin sitten jotakin lehmän mälli. Sano nyt kumpaa semmä. Emmältä oottaa. Tää on maitoa. Se on vähän tommosessa kiinteämmässä muodossa. Nyt internet saa kuulla paljon kuvia muokattavasti tosta. 3 pahinta painajaistasi. Pikkutyttö juoksi mua kohti, sitten tornado tuli meidän taloon ja sitten... En mä saanut 3! Pikkutyttö juoksi sua kohti. Pimeästä metsästä meidän kotipihalla, Haittokylällä, Haapaveellä. Pieni, kalpeakatseinen tyttö lähti niinku silleen, ei juoksemalla, vaan vielä ärsyttävästi niinku pomppimalla vaan kohti. Ja huusi jotakin samaan aikaan. Määrä se siihen huutamaan. Siellä! Herkkupäivä! Mitä? Mandariineja? Joo. Tääkin mukkaa ja jatkana. 3 parasta leffapahista. Mustakala sen lisäksi Sauron ja siihen päälle vielä Mörkö! Kyllä! Oliko muumia pyrstötähdessä Mörkö? Oli. Okay. Pakko olla. Koska mä kyllä itse täysin kanssa, että muumit ei ole leffa vasta, kun mä olin vastannut. Se meni oikein. 3 Scum-hahmoa. Älä viin. Mä olisit kysynyt Miisalta tän hetken multa. En mä oo kattonut yhtäkään jaksoa sitä ohjelmaa. En mäkään. Tiedätkö, jos sä olisit vastannut Björn, Lars ja Nils, niin mä olisin varmaan hyväksynyt sen, koska en mäkään tiedä oikeita vastauksia. Ei tuon muotoista purkkia. Niin sanottu iso kiekko. Et zoomaisit mun silmiin nyt, niin siellä olisi kyynel. Sardiineja öljyssä. Ainakin näyttäis siellä. Se on ensimmäinen kerta mulle. Ootsä kalamiehiä? Kun mä oon syönyt kerran siljaa ja mä menasin oksentaa, kun mä vihasin sitä. Eli voisin sanoa, että periaatteessa en. Tää
Tääkin on aika kova. Se on se sarveiskalvo. Mikä on se? 3, 2, 1. Kolme artistia, joita kuuntelisit loppuvuoden, etkä saisi kuunnella ikinä mitään muuta. Sanni Lordi ja Ed Sheeran. Ihan liian helppo. Mä kuuntelin Lordia ennen kuin ne voitti Euroviisut. Sitten ne meni mainstreamiksi ja mä olin silleen, ei enää. Pitää pakko pistää kivet, koska mä oon samassa kelkassa. Mä muistan ykkösuokalla, mä kuuntelin kasetilta Lordia. Would you love a monster man? Kolme tekosyytä perua suunnitelmat friendien kanssa. Mulla on yskä, mulla on kakkahätä ja mä oon kuollut. Ja summeri! Yes. Tää oli mun ensimmäinen oikein. Oli. Kolme salaista pahettasi. Paljastuksia. Anna palaa nyt. Ei uskalla sanoa. Mä meinasin, kun kaikki sanoo aina röökaaminen, mutta sitten kun mä tajusin, että en mä röökaa. Niin, ehkä sitä ei voi valehella. Röökaaminen ja sitten on nuo sarjamurhat ja näin. Tuo näyttää pahalta. Mitä noi on? Mitä sammakon poikasia sulla on? Mä oon syönyt näitä elämässäni kerran aikaisemmin ja se on simpukkaa. Oi, noin. Niin kuin vanha teki. Mutta oli hyvää ja öljystä. Kolme ällöitä pizzatäytettä. Simpukka, sardiini ja sammakot. Mä en ikinä muista tuota nappia. Olinko mä ajoissa? Olit jo, koska äijä heitti voltin, niin se on -1 sekunti. Sit saa tyylipisteitä. Kolme perhoslajia. Anna tulla nyt. Sitruunaperhonen, kukkaperhonen ja aurinkoperhonen. No siis jos mä oon oikeassa, niin mä alan biologiksi. Sitruunaperhonen on juttu. Joo, niin näyttää olevan sitten kukkaperhonen. Ei oo kukkaperhonen. Aurinkoperhonen. Ei oo sellaista. Aurinkoperhoset! Se on niinku se on, joo. Se on alaheimo. Perhosten alaheimo. Eli sinänsä aika hyvä, mutta väärin se meni. Onko tää? Tältä ei kuulu mitään. Hyi. On kyllä pahimman näköistä purkkiruokkaa, mitä mä oikin. Se on vähän niin kuin se olisi voinut olla jotakin ihan okota, mutta se kyllä aika pahalta silti haksinut samalla. No niin. Tämä on maista. Tää on kissan ruokaa. Yes. Oh. Wow, nyt mä kävin, se oli lähinnä. Eikö tullut hirveä jälkipöyhy? Kissat on omituisia, miksi ne syö tuommoista? Mä oon tämän napin ensimmäistä kertaa, että mä muistan. Kolme HBO-sarjaa. Game of Thrones. Ballers. Ballersia ja te... En mä tiedä, hävisin. Ui, mitkä öljyt tuli ainakin. Öljyt sieltä, noin. Tässä on muuten eniten öljyä näistä. Tähän näissä. Minkä kokoinen toi on? Mikä tää on? Etanat. Mä oon syönyt kerran etanoita. Hienossa ravintolassa. Mut silloin ne oli höystetty semmosella ihanalla valkosipulikastikkeella ja vähän aurajuustoa siinä. Ja se oli semmosia pieniä molluskoita. Mulla edelleen äijälle tätä. Pistetään siihen päälle pikkusen, niin saadaan ehkä recreate tuota mun ravintolakokemus tässä. Nyt mennään. Vittuu kääni! Miks se roikkuu? Hyi. Mun huulet on semmoset, että ne tarttuu toisiin, semmoset tahtoiset. Ootko nähnyt koskaan etänä sitä vanaa? Kiitoksia, Sami, että kävit täällä. Kiitos. Me ollaan Äijän kanssa myös vappuviikonloppuna juontamassa Funfestia. Kyllä. Toivottavasti nähdään mahdollisimman monta tyyppiä siellä. Toivottavasti siellä syö etanoita. Ei, mut luvataan pitää hauskaa sielläkin. Hauskaahan meillä oli täälläkin. Kyllä. Sanoa, että oli hauska. Meillä oli hauska. Jes, tuli hyvä loppu siihen. Funfestin lisätiedot on tuossa alla. Pistetään myös Justimuksen kanava. Pistäkää vielä se mun tilinumero, kato, jos ihmiset haluaa lähettää mun rahaa. Mä hoidan sen. Noniin. Kaikki hoituu, kaikki menee ja nähdään Fuumissa. Palataan.